jos on yhtään niin kuin rakentamisesta, arkkitehtuurista, tekniikasta tai ympäristöstä kiinnostunut, niin kyllä tänne kannattaa hakeutua, että täältä varmasti löytyy paikka. Mun mielestä me kohdataan työkaverit tosi kivasti. Kaikki sanoo aina moi, kyselee kuulumisia, miten loma meni. Ja sitten jos tietää, että kaverilla on niin kuin vaikka joku rankempi keikka päällä, niin aina tulee joku kysyä ja tarjoaa apua. Työnteko täällä on niin kuin tosi jouhevaa. Tiistai-aamuna tuli yksi lisätyötarjous ja pääsin tutkimaan aiemmin saatuja tarjouksia ja huomasin, että niissä toistuu sama virhe. No siitä soitin sitten saman tien projektipäällikölle, että pitää nyt niin kuin kaikki katsoa uusiksi. Niin hirveän helppo oli, niin kuin, että hän itsekin tarjoutui niin kuin auttamaan ja sitten me pistettiin työt puoliksi. Kyllä mulle on tosi tärkeä se oma työyhteisö, että on tosiaan niitä tuttuja ihmisiä ja pystyy niin kuin päivittäin juttelemaan. Niin kuin. Ja sitten jos tosiaan tulee itsellä joku niin kuin vaikeampi tilanne, niin on heti joku kollega siinä vieressä, jolta voi sitten kysyä, että onko sun kohdalle osunut tämmöistä, että miten olet itse tehnyt aiemmin näissä. Ja yhteen hiileen puhalletaan ja yritetään saada niin kuin tuotantotavoitteet joka vuosi täytettyä. On tosi mielenkiintoisia kohteita, että ja niin kuin hassuja yllätyksiä sit tulee varsinkin tuolla peruskorjauspuolella. Että aina suunnitelmat tai se lähtötieto ei pidä ihan paikkaansa ja sitten välillä työmaa soittaa, että hei, nyt me jouduttiin keskeyttämään työt, että voitko tulla katsomaan, kun täältä löytyy ties mitä milloinkin. Sitten mennään katsomaan ja sovitaan yhdessä, että miten asia etenee. Mä oon viihtynyt täällä, koska tää on monipuolista, kivat työkaverit ja se, että koskaan ei ole niin kuin samanlaista päivää, niin pystyy tosi vapaasti itse niin kuin suunnittelemaan omat työpäivänsä ja työviikkonsa.